No niin, hei. Mä piti ottaa pieni breikki, mutta nyt jatkuu juomapelingit, elikkä vittu tästä muuten tuu saatana mitään, mutta niin mulla on enää mahdollisuuksia. Ui vittu, se tulee muuten kovaa. Ime sitä. Ime jäskä pojua. Ime jätkä parrua. Mä en tiedä, onko mulla energia nää tähän kenttään. Siis kun mä en tiedä, pystyykö mä tähän enää, rakkaat ihmiset. Rakkaat katsojat, mä en tiedä, pystyykö mä tähän enää, mutta ei se mitään. Yritetään nyt kuitenkin. Whack. No niin, sit saadaan checkpointtia ja sit saadaan tapettua pari tommosta ja tosta päästiin johonkin salariin ja sieltä saatiin N ja... Älä vittu sano, että me saadaan G, jos me saadaan G, niin se on huikka. Me saatiin tuolta tommonen, me ei saatu G:tä, luojan kiitos, me ei saatu G:tä. Me ei saatu G:tä. Eikä me selviä ilman shottia vielä, mutta mennään nyt tälle väliin, kuitenkin. Mutta mennään se, ei, älä mene saatana. Mun pitää taas shotti. Milloin mä kuolen? Näin. Jos mulla on pakko saada se skippi hyödynnettyä, elikkä... Näin. Nyt kun mulla ei ole reaktioaikaa. Ei se mitään, koska tuolla pääsee levelin läpi. Luojan kiitos, tossa on toi vitun skippi. Siis mun pitäis päästä tää vitun paska läpi, mutta kun tää kenttä on vitusti vaikeampi kuin toi äskeinen, saatana. Vitusti helpompi kuin äskeinen, saatana junakenttä. Mitä vitusti helpompi kuin se. Se on, jos joku on fucked homma, niin se. Että on tää sen helpompi kuin se vitun vammainen vitun paskakenttä. Siis se äsken junakenttä, niin se on ihan vitun niinku kuulapäinen homoseksuaalinen kenttä. Tää on homojen peli muutenkin, mutta siis... Pääseekö tonne homojen paikkaan? Pääseekö tonne homojen paikkaan? Siinä homojen paikkaan pääsee. Elikkä mennään hakeen sankkoja. Kelakkaa, että mä yritin niinku pelata jotain muuta, mutta eihän se toimi, koska jos kerran on luvattu pelata smakko-peliä, niin sitä smakkoa on pakko pelata läpi. Miten niin? Ilman, että herättää naapureita. Niin vittu, miten niin? Sen kusi saatanan Donkey Kongi. Miten vittu se Diddy Kongi, muka kuoli äsken tossa. Siinä ei ollut vittu mitään logiikkaa. Pääsikö mä tosta johonkin saveen? Vai vittu oliko tää peli mulle vieläkin? Tässä on joku vittu reaktioaika. Aha. Mennään tosta tonne, hyppään noin ja noin. Me saatiin seottua vittu banaaneita, yes. En päästä exittiin. Thank God, thank Jesus Christ, thank God. Me päästiin tässä pelissä levelissä eteenpäin. Pääseekö tässä pelissä? Tossa oli toinen salari. Harmittaako mä käytän salareita? Jos teet harmittaa, niin vittu se on teiltä pois. Mun on pakko käyttää salareita ja kusetuskeinoja, koska muuten tästä pelistä ei tule hevon vittua. Niin kuin varmaan näette, rakkaat ihmiset, tästä pelistä ei tule hevon vittua. Mä pääsin ton kentän läpi, koska mä kusetin.
Meidän pakko seivata tohon. Nyt mä pystyn jatkamaan tätä peliä henkisesti eteenpäin. Nyt mä pystyn oikeasti tekemään sen. Mä pystyn tekemään sen. Mä pystyn menemään vittu pahempiin leveleihin. Koska mä en oo mikään juoppo. Ymmärrättekö rakkaat ihmiset? Mä en ole juoppo. Mikäs tuolla on? Joku salari vai? Vittu mä käytän salareet koko ajan, koska mä oon vitun velho. Hetkinen. Missä vitussa se kooli siellä jossain. Mutta ei se mitään, kato, kyllä me tästä päästään läpi vielä. Hei! Nytpäs Marsu vittuu siitä, kato. Kuulepa vitun Marsu, kun meillä on tässä tekemiset kesken. Ja tosta saadaan checkpointtia, tosta sitä TNTtä naamariin. No nyt käärme tuli sieltä, käärme tuli ja käärme tappo. Tosta sais smakon, mutta meitä ei kyllä smakko. Tästä tohon vitun tasanteelle. Me en halua tehdä vittu sitä tällä tavalla. Miten mä joskus päästän pelin läpi? Sitä mä en ymmärrä, koska mä oon alkoholisti, mutta... Miten vitussa mä oon joskus päästän vitun paskan pelin läpi? Miten vitussa mä oon joskus päästän kusipään pelin läpi? Heitäpä vittuun se. Meepä vittu rotkoon saatana. Ymmärrättekö, että mä pystyn tähän?